keikalle tälleen, että Samuli Puutro on niinku ihan loistava tyyppi. Se tulee tälleen näin, että joo, saatana pelkurit Japanella, ettei uskaltanut tulla soittaa, mutta me tultiin sitä tilaa, että ei kai edes haittaa. Ne kaverit, on kaikille rööki suussa. Ne istuu tämmöseen pienen palleelle. Se on siellä akustassa keikalla. Ei vetä vaatuksista, ne vetit tietysti 4-5, sitten se on aika tunnettu. Ne vetit tietysti silleen pohjassa kaalalla. Kaikki tämmösiä, se ei ihan kiltun hauska. Ja se on ihan normaali keikka. Sanotaan, että sit mun muistan, että Samuli Puutro on niin hauska, että tulee syynistä kaverilla. Tuli vaan tälle, että nyt kun tää tulee suoraan radiolähetykseen, niin vittu saatana pakko vähän siroilla, että perkele kentää. Tää on paljon kuitenkin, kun taitaa ottaa ne Puutron tapaan, perkele kentää. Ja muista, sille ekalla keikalla. Turkkoon näyttää kapatella. Mitäs kyllä se oli? Mä kerron levyyn, mulla on niinku tässä niinku Meillä on lontin yhteen. Ihan koko ruvotaan. Tää on nyt onkin, joo. Sare, uvličan, daj! Zatka, daj! Dobre. Anim Pekka, jos vakavasti puhutaan, niin se on preacheri ja
Paljon ne maksui ne kaljat? 4,5. No me maksan nää sinun paukut. Ei, nää maksaa varmaan parikymmentä euroa. Nää maksaa parikymmentä sötyä. Aivan sama. Kyllä ei ole sama. On, minä maksan. Ei, nää ole sama, Pekka. Minä maksan. Se on oikeastaan, minä maksan nämä, jos nää maksat mulle sen pizza. Thank you.
I'm going to go to the hospital.
Thank you.
Kyllä. Някъде че можа да се хвана. Ай, пак! Thank you.